Minun nimi on Samuel Ritansko ja minä olen 17 vuotta vanha, mutta täytän 18 vuotta 2 kuukauden päästä. Minä tykkään uimisesta, keinumisesta, YouTuben katselusta ja Royal Roadin lukemisesta. Tulevaisuudessa haluaisin tehdä työtä, mistä minä tykkäisin teknologian kanssa. Olen suorittanut peruskoulun ja Specian tuvan. Olen luova, sinnikäs, rauhallinen, kekseliäinen, hiljainen ja osaan englantia hyvin. Mutta minulla on staattinen ylläpitovaikeus ja minulla on vaikea kommunikoida äidinkielen kanssa. Joskus minulla on myös vaikea keskittyä johonkin asiaan. Minä tein TED-jaksossa Heron